Noin, eli tervetuloa Hellevi-arviointityökalun käyttöopastuskoulutukseen. Mä käyn tähän alussa vähän läpi, että mistä löytyy nämä ohjeet. Eli mä jaan täältä mun näytön teille. Ja mennäänkin suoraan tänne Vellamo-opiston opehuoneeseen. Sinne pääsi sieltä nettisivujen kautta. Niin täällä on tämä kohta Hellevi. Niin avataan se. Ja sitten siellä on täällä tekstissä tämmöinen palautekysely kurssilaisille. Niin se kun avataan, niin sieltä avautuu kirjallinen versio tästä Hellevin palautekyselyohjeesta. Tämä on nyt just vastikään päivitetty. Ja täällä on kaikki ohjeet. Ja muuten mä päivitän tämän vielä, tästä näköjään puuttuu yksi tekstinpätkä, mutta mä päivitän sen vielä sitten uudemman kerran kaikille. Niin sieltä tulee löytyä sitten se lopullinen ohje. Mutta mennään me itse asiaan. Eli kirjaudutaan Helleviin. Ja sieltä lähdetään etsimään niitä omia kursseja. Ja kun on kysymys nyt näistä palautekyselyistä, niin jokaiseen kurssiin, mulla on täällä nyt 2 kurssia, niin mä otan nyt vaikka tämän Barre A-kurssin, niin näihin kursseihin pitää olla kiinnitettynä se palautekyselylomake, jotta sen voi lähettää. Ja se löytyy täältä kurssin perustiedoista ja kohdasta lisätiedot. Sieltä rullaat vähän alaspäin ja siellä löytyy lisätiedot kohdasta lisätiedot laatikko ja siellä on tämmöinen kohta kuin palautekysely. Ja siinä kohtaa, jos täällä on tämmöinen alasvetolaatikko, niin jos siellä ei ole valintaa, niin silloin siihen kurssiin ei ole kiinnitetty sitä palautekyselyä. Ja silloin se täytyy kiinnittää. Ja sen pystyy tekemään toimistohenkilökunta tai sitten meidän päätoimiset tuntiopettajat, eli vastuuopettajat. Eli käytetään tätä kurssipalautelomake 2022 versiota, niin tämä pitää olla kiinnitettynä siihen kurssiin, jotta sen palautekyselyn voi lähettää. No niin, palautanpa takaisin. Eli olemme tarkistaneet nyt, että kurssilla on palautekysely kiinnitettynä. Ja se palautekysely lähetetään asiakkaalle niin, että otetaan kurssit ja sitten täältä ylävalikosta valitaan välilehti palautekyselyt. Ja tähän tulee listana kaikki ne sinun kurssit, mitä sinulla on. Ja jos niihin on kiinnitetty se palautekysely, niin se näkyy täältä. Täällä lukee arvioinnissa kurssipalautelomake 2022 ja sitten se osoite. Eli kun klikataan täältä tätä www, niin se avautuu uuteen välilehteen, se palautekysely. Ja tämän näköinen on se palautekysely, mitä ne asiakkaat saa sitten käsiinsä. Ja täältä he voi napsia oman mielensä mukaan, että miltä kurssi on tuntunut. Ja sitten kirjoittaa tänne vapaata palautetta. Näin. Ja sitten painaa vaan, että lähetä ja sitten se täällä valmis. Ja sitten he on vastannut siihen palautekyselyyn, että kiitos palautteesta. Eli tämä oli tosi nopea toimenpide sen asiakkaan näkökulmasta. Ja meitähän sitten tietenkin kiinnostaa, että miten me lähetetään tämä palautekysely niille asiakkaille. No se onnistuu oikein mainiosti tämän Hellevin kautta. Eli se äskeinen kurssipalautelomake, me tarvitaan täältä tämä osoite. Klikataan se auki ja sitten kopioidaan tämä linkki, eli täältä joko hiirellä, kopioi. Nyt olemme kopioineet sen linkin. Ja sitten, jotta me pystytään lähettämään se viesti tälle Barre A-ryhmälle, niin me mennään tänne viestintäosioon ja valitaan täältä Barre A-ryhmä ja lähetetään viesti tälle ryhmälle. Ja nyt meille tulee tähän tämä viestinlähetysosio. Eli tähän voimme laittaa sähköpostin otsikon ja sitten viestin. Ja tätä viestikenttää kannattaa muokata täältä
muokkaa-osiosta. Ja tänne me voidaan sitten liittää se linkki, joka me äsken kopioitiin. Näin. Tänne viesti on kopioitu. Ja nyt mä huomasin, että siinä ohjeessa ei ollutkaan sitä saatekirjettä, jota mä olin toivonut, niin pieni hetki. Mä käyn kaivamassa sen täältä toisesta osiosta. Ja tässä vaiheessa saatte nyt esittää kysymyksiä, jos on menty liian nopeasti. Eli mistä löytyy se palautekysely ja miten sinne pääsee. Tiina täällä kommentoi, varmaan lähetetään sähköpostilla tämä, että kun sieltähän voi lähettää myös tekstiviestiä niin sähköpostilla. Joo, menen siihen sitten, kun olen täältä hakenut sen Joo, ja saatekirjan. mulla on toinen kysymys. Äsken kun sä olit kopioinut leikepöydälle tuon linkin, niin liititkö sä tässä kohdassa tuolla liitä linkkitoiminnolla, mikä tuossa näkyy tuossa työkaluvalikossa, vai pistitkö sä vaan copy-paste? Mä vaan lisäsin sen siihen, että mä näytän, että miten se sitten liitetään siihen linkkiin, mutta mä otin sen nyt talteen sieltä, koska mä kopioin nyt täältä toisen tekstin, että mä saan molemmat sinne laitettua. Noin. Eli sieltä ohjeesta, sieltä Hellevistä, tuolta opehuoneesta on sitten löytymässä tämä saatekirje, jonka mä nyt liitän tähän. Eli sieltä löytyy tämmöinen valmis saatekirje. Eli hei, olet ilmoittautunut mukaan Vellamo-opiston XX-kurssille. Toivomme sinulta palautetta kurssista, jotta osaamme tarjota asiakkaille sopivia kursseja myös jatkossa. Ja toivomme vastaustasi viikon kuluessa. Ja tähän voi sitten laittaa sen päivämäärän, minkä haluaa. Ja jos mä tänään lähetän, niin mä toivon sitten vastausta 23.11.2020 mennessä. Eli se on viikon päästä. Ja sitten tekstissä vaan, että voit vastata lyhyen 5 kohdan kyselyyn täysin nimettömänä oheisesta linkistä. Ja nyt tässä on se linkki. Eli tässä mulla on vaan huomio, että lisää palautekyselyn linkki tähän tekstiin. Eli nyt mä olin täällä liittänyt sen tähän näin. Eli mä kopioin tämän. Ja sitten maalaan tämän Vellamo-opisto ja suluissa opistopalvelut. Ja lisään sinne linkin. Eli tämä on maalattu ja sitten täältä löytyy täältä yläreunasta tämmöinen linkkityökalu. Kun sen avaa näin tähän URL-kohtaan, mä liitän sen äsken kopioimani linkin ja teksti, johon se tulee, niin on Vellamo-opisto suluissa opistopalvelut.fi. Ja jos mä haluan, että se avaa sen linkin uudessa ikkunassa, niin mä klikkaan tätä. Ja jos haluan, että se avaa sen samassa ikkunassa, niin sitten mä jätän sen täpän laittamatta ja sitten vaan lisää. Joo. Ja nyt se linkki, eli tämä linkki on lisätty tähän. Huomaatte, että siinä vaihtuu tämmöinen sorminäppäin, niin silloin se on tämän tekstin alla tämä linkki. Joten mä voin nyt poistaa tämän linkin tästä muokkausvalikosta. Anteeksi, Tiina kysyy tästä toistoa uudestaan. Eli sinä painoit, maalasit tuon Vellamo-opistopalvelut sitten hiiren. Siihen tulee automaattisesti, ei tarvitse painaa. Tällä hetkellä tulee, koska täällä on jo linkitetty se äskeinen teksti. Mutta sä painoit hiiren oikealla varmaankin siitä. Ei, vai? Kun mä maalasin tämän näin. Jos ei siihen ole linkitetty mitään, niin huomaatko, siihen ei tule nyt mitään. Niin silloin mä otan täältä ylhäosoitteesta tämän. Ja sitten tähän liitän sen linkin ja insert. Ja nyt kun siihen on liitetty, niin sitten siihen tulee nämä muokkausominaisuudet. Ja tämä tarkoittaa, että unlink, eli mä poistan siitä sen linkin. Eli tämä kannattaa tehdä aina niin kuin varmuuden vuoksi, että kun sä jos sä kopioit tämän sieltä ohjeesta, niin tässä voi olla joku linkki valmiina. Niin poistat sen vanhan linkin ja sitten tällä äskeisellä tavalla lisäät siihen tekstiin sen uuden linkin. Eli linkki on lisätty. Sitten täällä on vaan, että aurinkoista päivänjatkoa ystävällisin terveisin. Tänne voi laittaa joko Vellamo-opisto tai sitten lisätä siihen oman nimen. Eli mä laittaisin nyt, että Johanna Rajala ja Vellamo-opisto. Ja sitten täällä on vaan, että jos lähetät sen linkin tai sähköpostin tälleen Hellevin kautta, niin muista laittaa siihen viestin loppuun, että tähän viestiin ei voi vastata. Eli otan vaan tämän tekstin täältä suluista pois. Ja täällä on nyt teksti täällä lopussa, että tähän viestiin ei voi vastata, koska Hellevin kautta lähetettyihin sähköposteihin ei voi vastata.
Eli nyt on tämä teksti kunnossa ja sitten huomaatte, että täällä on vielä tämä otsikko. Niin mä maalaan täältä tämän otsikon ja taas kopioin sen ja sitten pyyhinkin tämän kokonaan tästä pois, koska sitä ei tässä viestikentässä tarvitse ollenkaan. Eli sitten kun ollaan kunnossa oikealla, niin tähän on sitten laitettu tietenkin se kurssin nimi. Tässä tapauksessa se oli, oliko se nyt Barre A-kurssi ja sitten se oikea kurssinumero ja oikea päivämäärä, mihin mennessä toivotaan vastauksia. Ja sitten linkitetty se kysely tähän vellamo-opisto.opistopalvelut.fi tekstiin, laitettu ystävällisin terveisin, kuka toivottaa, ja sitten vielä loppu, että tähän viestiin ei voi vastata. Eli nyt on tämä viesti kunnossa ja valitsen sulje muokkaustila. Noin. Ja täältä löytyy tämä sähköpostin otsikko ja tänne mä liitän sen otsikon eli pikapalautetta Vellamo-opiston. Nyt oli kyseessä Barre A-kurssista. Näin. Eli tämän näköiseltä näyttäisi tämä sähköpostin otsikko, lähettäjä ja viestikenttä. Se näyttää nyt tämmöiseltä hassulta, koska siinä on se koodi, joka pitää sen tekstin oikeassa järjestyksessä. Sitten valitaan, että mitä me lähetetään ja kenelle me lähetään. Eli täällä näkyy vastaanottajat, tästä alaspäin näkyy sitten kaikki ne osallistujat. Ja täällä on tämmöinen sininen palikka, josta me voidaan valita, että valitse osallistujat tai kenelle me halutaan se lähettää. Nyt me halutaan vain osallistujat, ei varasialla olijat. Niin silloin heidän sähköpostiosoitteet tulee tähän sähköpostiosoitekenttään ja puhelinnumerot tänne puhelinnumerokenttään. Ja mä haluan varmistaa, että nyt lähtee vain sähköpostilla. Niin mä klikkaan täältä matkapuhelimesta nämä matkapuhelimet pois. Niin silloin ne häviää myös tästä. Eli nyt ei ole lähdössä kenellekään tekstiviestiä. Eikä mä pystykään lähettämään tekstiviestiä ja sähköpostia, koska on valittuna vain sähköpostiosoitteet. Paitsi opettajalle menee sähköposti, tuo tekstiviesti, koska siellä on tekstiviesti, niin eikö menekin kuin opettaja? Ei mene, koska tässä on lähetä sähköpostiin, niin silloin se ei lähetä kenellekään tekstiviestiä, vain ainoastaan sähköpostia. Et ei mene myöskään opettajalle, vaikka se opettajan puhelinnumero näkyykin. Ja sitten voiko tästä saada itselle kopion tästä? Joo, mä näytän sen kohta. Joo. Eli tästä sitten painetaan lähetä sähköposti, mutta nyt mä en lähetä, koska tämä kurssi on käynnissä, etteivät he saa outoja sähköpostiosoitteita. Ja muistakaa myös se, että jos te ette halua, että jollekin ei lähde sitä sähköpostia, niin se ei riitä, että te täältä maalaatte jonkun nimen ja poistatte sen. Se lähtee silti sille henkilölle se sähköpostiosoite. Eli teidän pitää käyttää tätä valitse. Eli jos te haluatte sieltä vain peruneet tai jotkut muut, niin se pitää tästä valikosta valita, kenelle se lähtee. Ja jos ei halua ketään, niin sitten poistetaan valinnat. Niin sitten se poistaa ne valinnat kokonaan. Eli tämä oli kunnossa ja sitten lähetä sähköposti, mutta nyt kun mulla ei ole yhtään osoitetta valittuna, niin ei pysty tätäkään lähettämään. Näin. Eli miten sieltä pystyisi poistamaan, jos on vaikka joku semmoinen, että niin päiväkirjan mukaan mä näen, että okei, se ei ole käynyt kertaakaan siellä kurssilla, niin turha sille on lähettää mitään arviointiakaan. Niin miten mä saan semmoisen sitten sieltä pois? No mä suosittelisin silti lähettämään hänelle sen arvioinnin, koska hän on ilmoittautunut ja jos hän on vielä maksanutkin sen kurssin, niin kyllä mä ilman muuta lähettäisin hänelle. Hän joko vastaa tai ei vastaa. Okei. Mutta näin tekisin, kyllä. Eli se lähti sinne. Sitten sieltä, mistä sä pystyit lähettämään sen viestin itsellesi, niin täällä on lähetetyt viestit. Ja tänne tulee se lista, kenelle sä oot lähettänyt ne viestit, mutta nyt kun mä en lähettänyt sitä viestiä, niin se ei näy. Niin sitten täällä perällä on semmoinen täppä, kun että lähetä viesti itselle. Jos te haluatte nähdä, niin mä äkkiä vaihdan tuohon toiseen ikkunaan, niin näette sen sieltä nyt niin kuin meidän päätoimisten näkymästä. Eli täältä otetaan viestintä ja lähetetyt viestit.
Ja sitten, kun siellä on lähetettyjä viestejä, niin sinne tulee tämmöinen lähetä itselle viesti. Eli tästä kun mä klikkaan, niin viesti lähetetty osoitteesta vellamo.opisto.opistopalvelut.fi. Eli siihen, mistä se viesti on lähetetty. Lähetetäänkö viesti? Kyllä, noin. Nyt se viesti tuli minun omaan henkilökohtaiseen sähköpostiin, koska sillä olin kirjautunut tänne tähän näkymään. Ja sitten vaihdetaan takaisin tänne tuntiopettajan näkymään. Noin. Nyt olemme tarkistaneet, että kurssille on palautelomake. Olemme lähettäneet sen sähköpostin. Ja nyt sitten tietenkin kiinnostaa, sitten kun ne asiakkaat ovat vastanneet siihen tai siihen palautekyselyyn, että mistä ne vastaukset löytyy. Mennään edelleen tänne kohtaan kurssit. Ja nyt jokaisen kurssin palautteet löytyvät sen kurssin omista tiedoista. Eli täältä vaikka nyt netti-ilmoittautumisen harjoittelukurssi. Ja tänne tulee ylös tämmöinen välilehti kuin palautekyselyt. Ja kun klikataan sitä, niin hei, tänne onkin käynyt ihmiset jo vastaamassa. Hyvä. Eli täältä näette kaikki ne klikkaukset, mitä numeroita he on siellä klikkailu. Ja sitten tänne tulee myös keskiarvo. Tässä on nyt sopivasti kaikkia, niin keskiarvot on tasanumeroita, mutta jos ne hajaantuu, niin sitten tulee desimaaleja. Ja sitten löytyy myös vapaa-palautteen tekstit, että mitäs he ovatkaan sinne rustanneet. Eli kertaus tähän vielä. Jokaisen kurssin palautelomakkeet löytyy kurssin omista tiedoista. Käydään kurkkaamassa nyt Barre A-kurssia ja sieltä palautekysely. Mutta täällä ei olekaan yhtään tuloksia, koska kukaan ei ole vastannut tälle kurssille vielä, koska tälle kurssille sitä ei oltu laitettu asiakkaille, koska kurssi jatkuu vielä. Eli kurssit, kurssin perustiedot, palautekyselyt ja sieltä näkyy sen palautekyselyn tulokset. Noin. Onko tässä vaiheessa kysyttävää? Mikko kysyisi vielä sitä, että mistä sen saikaan sen valmiiksi laaditun tekstipohjan sitä takaisin sähköpostin lähetystä varten? Joo, se löytyy täältä Hellevistä, eli OP-huoneesta. Anteeksi, OP-huone. Sitten siellä on se kohta Hellevi. Ja sitten sieltä löytyy palautekysely kurssilaisille. Niin tässä on se ohje. Joo, mutta se nyt puuttuu tästä, kun mä oon laittanut väärän tiedoston tänne, mutta tässä kohtaa löytyy sitten se teksti. Mä laitan sen tänään vielä siihen, niin se löytyy tästä kohtaa. Joo. Mervi kysyy, minkä verran vapaata palautetta voi tuossa antaa opiskelija ja voiko tehdä niin kuin tavallaan 2 erillistä palautekyselyä, kun tämä on mukava ja napakka, mutta että jos haluaisi oppilailta saada niin kuin tarkempaa tietoa niin kuin isommalla kyselyllä, niin voiko tätä käyttää vai pitääkö käyttää vain kysellä oman sähköpostin kautta? Tämä on siis niin kuin tämä yleinen palautelomakekysely, että meillä ei ole niin kuin muita palautelomakekyselyitä, mitä Hellevin kanssa tehdään. Sitten ne on niin kuin sitten se menee erikseen ja sitten pitää taas tehdä joku erillinen kurssipalautelomakepohja. Mutta tämä on niin kuin se, mitä me käytetään. Eli näillä kysymyksillä mennään. Just sen takia me pyritään pitämään se niin kuin tiiviinä pakettina, että ihmiset vastaa siihen. Jos siinä alkaa olla 10 erillistä kysymystä, niin sitten ihmiset ei välttämättä jaksa vastata siihen, koska se kysely on niin pitkä. Et käytetään tätä tällaista yksinkertaista ja helppoa. Ja tosiaan toivotaan, että sinne vapaa palauteosioon sitten voi laittaa enemmänkin sit tekstiä. Et jos sä laitat vaikka sen saatekirjeen tuosta viestintäosiosta, niin sittenhän sä voit sinne, jos sä haluat, niin lisätä, että kertokaa rohkeasti vapaata palautetta kurssista, niin sittenhän se on aina sitten helpompi, niin sitten sinne tulee paljon tekstiä, mutta tänne mahtuu kyllä hyvin asioita sinne vapaa palautekenttään. Tiina voisi kysyä semmoista, että missä vaiheessa olisi hyvä niin kun kysyä sitä palautetta, että jos kurssi on vaikka päättyy kyseisellä viikolla, niin sitten vaikka että kurssi olisi päättynyt eilen, niin sitten tänään laitan sen, vai voinko laittaa vielä viikon päästä, entäs kuukauden päästä,
No kuukauden Niin kuin- päästä alkaa olla jo aika myöhäistä, että mieluummin sitten siinä suurin piirtein siinä aikamilla, kun se kurssi päättyy. Juu, Et vaikka sinä päivänä tai sitten siinä viikon sisään on yleensä ihan hyvä, että Joo. koska niillä asiakkaillakin on viikko aikaa sitten vastata siihen kyselyyn, niin kyllä. se olisi aika hyvä, jos se tulisi sitten niin kuin silloin samana tai seuraavana päivänä ja sitten on viikko aikaa vastata. Kyllä, no sitten kuka tekee sen palautteen? Eli jos mulle vaikka tuntiopettaja kysyy minulta, että hei, minä haluaisin antaa, tai siis haluaisin palautetta omasta kurssistani, niin olenko se minä sitten, joka tekee tämän? Ei, se tuntiopettaja Ei. pystyy tekemään sen itse. Sen takia tämä koulutus tässä juuri pidetään, koska tämä on tuntiopettajan Juurikin. näkymästä ja jokainen pystyy Joo. sen tekemään ihan itse. Joo, kyllä. Joo, eli niin kuin ohjeistetaan vaan tekemään se. Joo, Kyllä. kyllä. Sitten mulla oli joku outo juttu vielä, mitä minä en hahmottanut sieltä. Se oli niin kuin, menehän takaisin sinne, missä sinä teit sitä lomaketta. eli Niin kun siihen tuli se hassu linkki, siihen ei tullut teksti, vaan siihen tuli se linkki, niin miten se niin kun, minä en niin kun ymmärtänyt, mitä kautta Joo. sä menit sinne. Eli siis viestintä ja sitten kyllä. valitsen sen kurssin, jolle mä Kyllä. sen haluan lähettää ja lähetän viesti valituille. Juu. Ja sitten täällä oli tämä viestikentän muokkaa kohta. Aivan, joo. Niin sitten tähän voidaan rustata ja kirjoittaa ja sitten maalata tämä ja sitten lisätä se linkki. Niin justiinsa, tähän joo. näin. Kyllä, Kyllä. koska minä kun olen tehnyt viestejä ja lähettänyt jotain, niin minä olen suoraan kirjoittanut siihen sen. Niin, eli sä oot kirjoittanut sen niin kuin tähän osioon. Siihen Joo. laatikkoon. Eli tähän, jos sitä kirjoittaa, että hei, ja sitten sä laitat tänne enttereitä, että jotain bla bla bla, ja taas enttereitä näin. Niin se ei näy silleen. Niin sitten, miltä se näyttää, niin ne kaikki on yhtenä pötkönä. Eli sen takia suosittelen käyttämään tätä muokkaa-kenttää, okei. koska muuten, jos sä kirjoitat tähän näin, vaikka kuinka Aivan. laittaisit enttereitä, niin ne tulee kuitenkin yhteen pötköön siihen Joo. viestiin. Tämä on ollutkin yksi sellainen ongelma, mitä mä oon, mihin olen törmännyt niin kuin aikaisemmin. Joo, no niin, siihenkin löytyy nyt sitten ratkaisu. Joo. Onko toi vastaava siellä kurssisuunnittelussa, kurssikuvauksen kohdalla? Kyllä, aivan sama, eli kurssi. Ja sitten täällä on kurssin perustiedot ja sitten tämä muokkaa kenttä. Eli täällä on nyt kaikki kirjoitettu yhteen pötköön. Tähän näin kaikki on kirjoitettu yhteen pötköön. Ja jos mä tänne laitan enttereitä, niin näin. Tässähän se näyttää hyvältä, mutta sitten kun mä avaankin, niin ei niitä enttereitä täällä näy. Eli jos sä haluat sinne enttereitä, niin sitten ne pitää tehdä tässä muokkausosiossa. En varmaan itse tajunnut viime kevään kurssisuunnittelu. Joo, kyllä mä niin jossain kohtaa käytin muokkaa laatikkoa, mutta en läheskään kaikessa. Kyllä. Eli ensin en tiennyt koko muokkaa jutusta mitään, en ollut huomannut ollenkaan. Sitten kun rupesi tulee kummallista tekstiä tuntiopettajien jäljeltä, ihme koodikieltä, niin sitten se valkeni, että mistä on kyse. Mutta en mä tätä enter-hommaa tajunnut. No niin. Voitko näyttää vielä, mistä sä otit sen linkin? Mulla meni se ohi, kun mä yritin tehdä muistiinpanoja, niin sitten tuntui, että kaikki meni niin nopeasti, että voisi kerrata kaiken alusta uudestaan. Mutta ainakin se, että mistä se linkki löytyy. Eli kurssit ja palautekyselyt välilehti. Täältä kurssit, palautekysely. Ja nyt tähän tulee listattuna kaikki sun kurssit. Ja täältä oikeasta reunasta löytyy osoite, mistä se löytyy se linkki. Eli nyt jos me otetaan nyt netti-ilmoittautumisen linkki. Eli mä klikkaan tätä, niin sitten se avaa uuteen ikkunaan tai uuteen välilehteen. Ja sieltä mä kopioin sen. Ihan vaan tästä osoitekentästä kopioi osoite. Eli se avaa sen täysin uuteen ikkunaan, ihan niin kuin mä lähtisin itse vastaamaan siihen kyselyyn, niin siltä se näyttää. Kopioin sen ja sitten vien sen sinne viestintäosioon, että mä saan laitettua sen sinne kenttään. Muokkaa ja tänne vaan, että liitä ja siellä se linkki sitten on. No niin, olikos vielä jotain muuta kysyttävää?
Semmoiseen törmäsin viime viikolla, että kun itse vastasin tuommoiseen kyselyyn ja sitten mä unohdin painaa sitä lähetä-nappulaa tai mikä siellä onkaan. Ja siinä meni varmaan... Joo, valmis. Niin valmis, joo. Joo. Siinä meni varmaan 1,5 tuntia ennen kuin sitten mä klikkasin sitä valmis. Niin, ainakaan mun vapaapalautteeni ei näkynyt siellä. Niin mä en tiedä, että tuliko se mun palaute ollenkaan. Joo, se voi olla, että jos kyllä se pitäisi olla, jos et sä vaihtanut tätä sivua mihinkään, niin kyllä se teksti pitäisi täällä silti näkyä. Joo, mutta ei se näkynyt. Kun mä kävin sitten katsomassa itse, niin ei näkynyt. Joo. Siellä oli muita vapaapalautteita, mutta ei ollut mun kirjoittamaa. Joo. Sitten mä en tiedä, että onko mun palaute siellä ollenkaan. Mä en kokeillut sitä kylläkään, että pystyisikö mä uudestaan vastaamaan siihen. Että niin. No, tässä on se ominaisuus, kun jos näette nyt, että mähän vastasin tähän Barre-kyselyyn jo. Eli jos mä avaan sen Barre-kyselyn, niin täällä tulee viesti, että olet jo vastannut tähän kyselyyn. Okei, Eli joo. jos sulla on se sivu muistissa siellä sun selaimen sivuhistoriassa, niin uudemman kerran et pysty. Sitten se pitää tyhjentää se sivuhistoria, niin sitten sen jälkeen pystyt vasta vastaamaan siihen kyselyyn uudestaan. Joo. Mun täytyy käydä koittamassa, että antaako se mulle ton kyseisen tiedon, että olen jo vastannut, vaikka vastaus ainakaan vapaapalaute ei näy. Oliko vielä jotain kysymyksiä? No tässä varmaan pitäisi vaan päästä niin kuin tekemään. Mäkin just mietin, mulla on tänään yksi kurssi, mikä päättyy tänään, niin pitää siitä heti tehdä tuo Kyllä. Juu. palautekysely, niin sitten se siitä varmaan. Ja mulla on sitten kysymys, kysymys, että oliko sitten vielä tuntiopettajalla semmoinen vähän niin kuin, että voisi vinkata sitten päätoimiselle vastuuopettajalle, että on tämmöisen kyselyn tehnyt, koska tässä on se riski, että sitten jos päätoiminen tekee kyselyn myöskin, niin totta kai hän sitten ehkä tiedottaa tuntiopettajaa, mutta se kysely on voitu sitten tehdä vahingossa vaikka 2 kertaa, mikä on vähän hassua. Joo, se täytyy muistaa tosiaan, että jos lähetät sen sieltä Hellevin kautta sen kyselyn, niin sitten sä pystyt lähettämään sen myös itselle, niin voit lähettää sen sitten vielä tai laittaa siitä jonkun tiedon sille omalle vastuuopettajalle, että hei, että olen tehnyt tämän kyselyn just sen takia, että ei sitten tule 2 kertaa laitettua niitä viestejä, koska periaatteessahan me päätoimiset nähdään, mitä viestejä on lähetetty. Mä voin näyttää sen nyt tästä. Eli jos mä avaan täältä tämän päätoimisen näkymän, niin me nähdään viestintäosiossa ja siellä on ne lähetetyt viestit. Ja siihen sä voit sitten, mä tarkistan nyt, että onko laitettu Barre A-kurssille viestejä. No ei ole, täällä on vaan Barre B-ryhmälle on laitettu, no Barre A-ryhmälle on laitettu viesti. Eli periaatteessa me nähdään, että Hellevin kautta, jos sille ryhmälle on laitettu viestiä. Mutta onhan se tietenkin aina kohteliasta ja laittaa sitten sille omalle vastuuopettajalle myös viesti, että hei, teinpä tuon kyselyn. Joo. Löytyykö vielä kysymyksiä? Mervi, myöskin päinvastoin ilmoittaa sitten myöskin, että jos ehtii sen vastuuopettaja tekemään jotenkin Kyllä, juuri näin, ennen kuin tuntiopettajat puolin ja toisin ilmoittaa. Kyllä. Ettei asiakasta hämättäisi sitten tuplakysely. Joo, Mervillä oli joku. Joo, jatko vähän vitsinä jatkona, että jos mä nyt tuntiopettajana uskallan tehdä tämän näinikästi ja täpellän sen kanssa jotenkin, niin voiko Hannu korjata mun jäljet? Kyllä, joo, kyllä, ilman muuta. Mutta sitten vaan laitat viestiä sitten aina sille vastuuopettajalle, että nyt on tehty tai nyt käytkö tarkistamassa, että lähtikö se viesti tai jotain, jos haluat varmistaa, niin aina kannattaa sitten laittaa vastuuopettajalle viestiä. No Sari täällä kyselee, että oliko se nyt toimistolta sitten vai vastuuopettajalta, kun mulla ei ainakaan noissa kursseissa ole missään sitä arviointia mahdollista tehdä, että ei ole sitä liitetty sitä lomaketta mihinkään kurssiin. No niin, laita sitten siinä tapauksessa vastuuopettajalle viestiä, niin hän pystyy myös sen tekemään. Ja Selvä, pystyy myös toimisto, että jos hän on varattu, niin sitten toimisto pystyy myös tekemään. Selvä, kiitos. Mä voin Sari tehdä saman tien. Minä olen täällä, Tiina, niin voin tehdä
Okei, kiitos. Hyvä. Vieläkö tulee kysymyksiä? Hyviä kysymyksiä on tullutkin. No Jos ei ehkä tule- Tiina just tästä Joo. linkittämisestä, että pitäisikö se laittaa kaikkiin kursseihin, kun tämähän on meillekin nyt aika uusi asia tämä Hellevi-kysely, niin olisiko syytä laittaa kaikkiin käsityökursseihin se? Kyllä, se on ihan suositeltavaa, että siinä ei kauan Joo. mene. Lähinnähän se tehdään sit siinä kurssisuunnitteluvaiheessa. Niin, Että aina kyllä. kun sä teet sen uuden Joo. kurssin, niin sitten käyt sieltä linkittämässä, mutta Niin, nyt se että täytyy sitten jatkossa vaan tehdä pystytään tällä tehdä. jälkikäteen. Kyllä. Niin, jatkossa Joo. pystytään tekemään keväällä sitten. Joo, Kyllä. hyvä. Mäpäs Joo. teen niin. Hyvä. Joo, Ja mä sittenhän siellä oli erikseen joo. myöskin verkkokurssien arviointilomake. Kyllä, joo. Ja Mä mä voin tein näyttää viime sen. keväänä kaikkiin, niin mä muistelen vaan, Joo. että oli. Joo, kyllä mä Eli- kans pyrin keväällä jo laittamaan kaikkiin kursseihin sen lomakkeen mukaan. Eli nyt olisi netti-ilmoittautumisen harjoittelukurssi. Ja sitten siellä oli ne lisätiedot ja täältä kurssipalautelomake, koska tämä on nyt nettikurssi, niin sitten täällä on myös verkkokurssin palautelomake. Huomaa, että siellä on myös verkkokoulutuksen palautelomake, jonka mä kohta lähetän teille, mutta nyt on verkkokurssin palautelomake. Eli jos kyseessä on verkkokurssi, niin silloin täytyy linkittää tämä palautelomake siihen. Kyllä, hyvä. No niin, vieläkö tulee hyviä kysymyksiä? Taas jatko tuohon äskeiseen, Mervi taas kyselee. Kun nämä mun kurssit on niin kuin monimuotokoulutuksena, että siinä mä oon laittanut verkoitse aika paljon materiaalia ja kaikkea muuta, niin kysytäänkö näissä verkkokursseissa jotain muuta lisää, mitä voisi liittää sitten tai yhdistää näitä molempia jollakin lailla, vai onko vaan viisasta pitäytyä tuossa normaalissa ja sitten kysellä itse ihan muuten lisää? No siinä on lähinnä vaan siis se kysymys, että kun verkkokurssissa siellä on se kysymys ilmapiiristä, että minkälainen kurssin ilmapiiri, niin verkkokurssissa on ehkä vähän hankala vastata ilmapiirikyselyyn, niin siellä se kysymys vaihtuu. Muuten se on niin kuin täysin sama kysymys, että oliko se muistaakseni, no täältähän mä näen sen, mä nopeasti tarkistan, että mitkäs ne oli ne verkkokurssin kysymykset. Mutta siis, että lähikurssilla kysytään ilmapiiristä ja sitten verkkokurssilla kysytään verkkokurssin tuossa. Siellä on kurssin sisältö vastasi odotuksiani ja toiveita. Kurssin tekninen toteutus oli mielestäni. Ja sitten on opettajan asiantuntemus ja opetustaito ja kurssin hintalaatusuhde. Eli lähikurssilla kysytään kurssin ilmapiiristä ja verkkokurssilla kysytään kurssin teknisestä toteutuksesta. Eli tämä ero on siinä verkkokurssin ja lähikurssin, tai siis tavallisessa palautelumakkeessa. Entäpä sitten, jos on vaan niin kuin verkossa etänä toteutettu reaaliaikainen opetus, silloinhan pystyisi kysyä ilmapiiristä, kumpi lomake laitetaan. No sitten sä saat päättää. Haluatko kysyä teknisestä toteutuksesta vai haluatko kysyä ilmapiiristä? Mä laittaisin sen teknisen toteutuksen. Joo. Saatekirjeeseenhän voi sitten laittaa, että toivon vapaaseen sanaan sinun vastaavan myös tästä, eikö vaan? Kyllä voi. Joo. Tässä kuitenkin kysytään sitten, tai siinä saatekirjassakin puhutaan, että ne vastaukset ovat nimettömiä, eli palautteista ei saa selville kuinka monta tai kuka vastaa mitäkin, niin jos meillähän on nyt tämmöisenä poikkeusaikoina alkanut hyvinkin pieniä kursseja, on aloitettu joitakin kursseja jopa 5 ja 6 opiskelijalla, niin suositteletko sä niin pienelle kurssille laittamaan palautekyselyä, koska siinähän alkaa jo tämä yksilöllisyys niin kuin ehkä, tai tämmöinen niin kuin anonymiteetti hävitä? Kyllä, mä suosittelen kaikille laitettavaksi. Joo. Ja jos se asiakas ei laita siihen sitä niin tarkasti sitä vapaa-palautekohtaa, niin eihän me tiedetä, kuka niitä arvosanoja on laittanut. Et eihän me niistä täppämerkinnöistä ketään tunnisteta. Että sitten siitä tosiaan siitä vapaasta palautteesta ehkä saatetaan joku tunnistaa, mutta
Joo. Tässä tosiaan on tuo saatekirje. Niin tänne voi sitten lisätä, jos haluaa, että jotain erityistä siihen vapaa-palautekohtaan, mutta pyritään menemään tällä samalla saatekirjeellä, niin sitten olisi semmoinen yhtenäinen linjaus kaikille. No niin, vieläkö löytyy hyviä kysymyksiä? Mervi taas. Joo. Tämä nyt ei tähän liity, mutta siihen henkilöstön AV-laitekoulutukseen, niin laitatteko te sieltä jonkinnäköistä etäyhteyttä myöskin